Tuomisen Via tässä, moikka. En tiedä, ootko nähnyt, mutta tuossa esimerkiksi Kelan tutkimus- ja tilastotilillä tuli sellainen kuva vastaan, että masennuslääkkeiden käyttäjiä Suomessa on yli 600 000. Tämä on siis Xstä, Kelan tutkimus- ja tilastotililtä tosiaan tämä kuva. Ja tässä kerrotaan, että masennuslääkkeiden käyttö on lisääntynyt selvästi 2010-luvun puolivälistä. Ja viime vuonna, eli 2023, masennuslääkkeitä käytti jo yli 600 000 henkilöä Suomessa. Ja nyt mun mielestä meillä on ongelma, josta meidän täytyy puhua. Ja sen takia nyt tällainen live-video ja haluan tästä aiheesta vähän jutella. Ennen kuin mennään varsinaisesti tähän teemaan, niin vinkkaan, että jos et ole vielä katsonut, niin Astetta parempi elämä -sivustolta löytyy tällainen videoluento, 3 toipumisen mahdollistavaa ajattelutapaa, mikä on maksutta katsottavissa siellä sivustolla. Ja tämä on sellainen, minkä ehdotan katsomaan, että jos et ole tätä vielä katsonut. Mutta katsotaan sitten, mä tässä etin näitä tilastoja tässä tutkaillessani sitä, että miten tämä niin psyykelääkkeiden ja esimerkiksi masennuslääkkeiden kulutus on muuttunut vuoden 2023 tai niin kuin ennen tavallaan, niin kuin, että kun näitä uudempia tilastoja löytyy helposti, mutta tämmöinen esimerkiksi niin kuin löytyi muutokset psyykelääkkeiden kulutuksessa 1996-2011 iän, sukupuolen ja sairaanhoitopiirin mukaan lääketieteen kandin tutkielma. Mä täältä vilkkasin näitä masennuslääkkeiden osalta esimerkiksi, niin silloin on jo ollut tämä linja niin kuin tällainen ylöspäin, tämä käyttömäärä. Tämä päättyy vuoteen 2011 ja sitten taas täällä ensimmäisessä tämä alkoi tästä vuodesta 2011. Et me nähdään tavallaan siis se, että suunta on ylöspäin ollut. No mikä ongelma tässä nyt sitten niin kuin tavallaan on, niin se, että jos ajatellaan, esimerkiksi katsotaan tätä tämmöistä, mikä on aikaisemmin, on itse asiassa linkannut myös mun blogissa, tähän Asta Parempielon blogissa, tähän tilastoon ja tähän kuvaan. Jos katsotaan tämä niin kuin video tästä, mä ehdotan nyt käydä tutkimassa tätä tarkemmin, koska tässä on mielenterveyskuntoutujien määrä on kasvanut 890% viimeisen 25 vuoden aikana. Jos katsot, miten tämä lähtee niin kuin täällä 90-luvun jälkeen, tai 90-luvulta tavallaan mielenterveyskuntoutujien määrä lähtee kasvuun, ja sitten se yhtäkkiä hyppää tuossa niin kuin vähän ennen 2010 vuotta ylimmäiseksi, ja sen jälkeen se lähtee tosi niin kuin voimakkaaseen nousuun. Ja jos mietitään sitä, että esimerkiksi psyykelääkkeiden käyttömäärät kasvaa, esimerkiksi tämä masennuslääkkeiden käyttömäärä kasvaa, ja samalla kun masennuslääkkeiden käyttömäärä kasvaa, niin myös mielenterveyskuntoutujien määrä kasvaa. Niin mä haluaisin, että me enemmän keskusteltaisiin siitä, että toimiiko nämä lääkkeet. Mikä meille kertoo siitä, että nämä lääkkeet täällä tosielämässä toimii ja että niitä kannattaa määrätä siihen tahtiin, kun niitä määrätään, kun se tavallaan se lopputulos on tämä, että ihmisiä päätyy niin kuin mielenterveyskuntoutujiksi jotenkin aina vaan enemmän, että missä vaiheessa me oikeasti alettaisiin vakavasti puhua siitä, että onko sillä oikeastaan suurta merkitystä, jos se niin kuin lääke vaikuttaa toimivan julkaistujen tutkimusartikkeleiden perusteella, jos ne tulokset ei näy ikään kuin täällä tosielämässä, meidän ihmisten elämässä. Ja toinen asia tämä, että mitä se tarkoittaa, että lääke vaikuttaa toimivan näiden julkaistujen tutkimusartikkeleiden perusteella, niin siihen löytyy myös siis tuolta Asta Parempielma blogista jo artikkeleita, esimerkiksi psyykelääketutkimusten ongelmia ja esimerkiksi hoitoresistentti masennus otsikolla postaus, jossa mä niin kun siis käyn läpi sitä, että mitä tätä aihetta tutkivat lääkärit, psykologit, psykiatrit, muut tutkijat on niin kuin katsonut sitä, että mitä ongelmia siellä esimerkiksi siellä tutkimuksissa on, minkä takia me ei voida vetää sellaisia johtopäätöksiä, että nämä on nyt niin kuin tosi hyviä ja tehokkaita. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa se, että niin kuin, ikään kuin että hoito toimii tutkimusartikkelissa versus siitä, että mitä monet ihmiset ajattelee, että mitä se tarkoittaa, että hoito toimii. Siinä on niin kuin iso ristiriita siinä välillä. Ja sen takia meidän täytyy niin kuin jutella tästä aiheesta enemmän. Ja meidän täytyy uskaltaa puhua siitä, että mitä jos nämä meidän hoitokeinot on osa syy siihen, tekee meille lisätä, että niin sanotut hoitokeinot on osa syy siihen, miksi ihmiset voi huonommin ja huonommin. Ihan oikeasti, meidän tarvitsee uskaltaa alkaa puhua siitä enemmän.
Ja sitten se, että meitä, ketkä on toipunut jotenkin muutoin kuin näillä yleisillä keinoilla. Meitä, jotka on ollut hoidettavana näillä keinoilla, mutta sitten ollaan todettu omassa elämässämme, että tämä ei toimi, tämä ei auta, tämä ei edistä mua mihinkään, tämä ei niin kuin vie tätä mun tilannetta ja mun elämää mihinkään. Meitä, ketkä on ollut niin kuin ikään kuin tässä tällaisessa hoitojärjestelmässä mukana potilaina, ja sitten me ollaan kukin eri teitä luopunut siitä ja todettu, että tämä ei toimi, täytyy tehdä jotain muuta. Meitä alkaa olla jo liikaa. Ja niin siis, tämä on sellainen aihe, mistä ei yleensä kuule, mutta meitä on jo. Meitä on jo aika paljon. Ja se, että niin kun, se mitä esimerkiksi omakohtaisesti on kuullut mulle sanottavan siitä, että no ei sulla sit varmaan niin vaikeaa ollutkaan, koska sä toivuit jotenkin muuten kuin näiden niin kuin lääkehoitojen niin kuin tällaisten avulla. Mutta mitä jos onkin niin, että ihan oikeasti kannattaisi kuunnella niitä, ketkä on toipunut jotenkin muutoin ja päässyt ikään kuin sieltä niin kuin potilaan roolista irti jotenkin muutoin, koska meitä alkaa jo olla. Ja sen takia esimerkiksi Toivon tuoja-sarja on olemassa. Jos et ole Toivon tuoja-sarjasta kuullut, niin Astetta parempi elämä podcastissa julkaisen tällaista Toivon tuoja-sarjaa myös, jossa on haastateltavana sellaisia ihmisiä, ketkä on päässyt eroon tavallaan siitä niin kuin psykiatrisesta hoidosta. Se hankala elämänvaihe, mikä siihen on johtanut, on jäänyt taakse, ja he on sieltä selvinnyt eteenpäin elämässä. Kuka niin kuin milläkin tavalla. Et on, keinoja on erilaisia, mutta siis ne löytyy täältä Asta parempi elämä podcastista. Jos katsot, niin täällä on siis mun blogi.astettaparempielämä.fi. Ja jos menet täältä tänne podcast-väli, niin kuin tämmöiseen podcast-välilehdelle ikään kuin, niin täältä sä tunnistat nämä Toivon tuoja-sarjan jaksot tällaisesta valkoisesta ympyrästä, minkä sisällä lukee Toivon tuoja. Et niitä on täällä jo joitakin, 6 kappaletta muistaakseni tähän mennessä. Niin siellä on esimerkiksi sellaisten ihmisten kokemuksia, ketkä on omakohtaisesti kokenut, että se saatu hoito ei auta, ja he on löytänyt jonkun muun keinon päästä elämässä eteenpäin. Ja lisäksi näitä niin kuin maailmalla esimerkkejä on paljon. Meitä on, mutta kun tämä on teemana sellainen, että tästä ei yleensä puhuta, niin siitä voi olla niin kuin vaikea kuulla. Mutta meitä on. Ja mä nyt ehdottaisin ihan oikeasti, että otettaisiin enemmän ja vakavammin keskusteluun se, että millä perusteella me käytetään niin valtavan paljon niin kuin energiaa siihen, että me määrätään ihmisille lääkkeet. Ei niin kuin me kirjaimellisesti, mutta siis se, että niin kuin minkä takia se hoito keskittyy niin pitkälti näihin. Ja minkä takia sellaiset ihmiset, ketkä on päässyt elämässä eteenpäin, niin mielellään haluaa laittaa sen saamansa hoidon lainausmerkkeihin. Tästä on ollut esimerkiksi siellä Toivon tuoja-sarjassa puhetta, että ihmiset, keillä on omakohtaista kokemusta, niin haluaa pistää sen, niin kuin, että se hoito lainausmerkkeihin. Minkä takia? Mieti. Et meidän täytyy uskaltaa, siis tämä on ikävä aihe ottaa esille se, että mitä jos meidän hoitokeinot, nämä meidän niin kuin yleiset käsitykset siitä, että miten ihmisiä autetaan tällaisissa pulmissa, niin kuin vaikka, että jos on masennusta ja tällä tavalla. Mitä jos ne pahentaa tätä ongelmaa, eikä niin kuin ole edistämässä sitä tilanteen ratkaisemista? Ja ymmärrän, että tämä on haastava aihe, mutta me nimenomaan tarvitaan sitä, että me uskalletaan keskustella tällaisesta vaihtoehdosta, vaikka se onkin hankala teema. Sitä me tarvitaan enemmän. Sitä sellaista, niin kuin, että katsotaan, että julkaistut tutkimukset näyttää näin, ja on tärkeää ymmärtää se, että kaikkia tutkimuksia ei julkaista. Joten jos me niin kuin katsotaan sitä, että mitä on julkaistu ja mitä on julkaisematta, niin ne julkaisemattomat tutkimukset kertoo yleensä siitä, että niin kuin lääkkeen ja esimerkiksi placebon välillä ei löytynyt eroa, mutta ne jää julkaisematta, jolloin julkaistujen artikkelien perusteella näyttää siltä, että joo, nämä lääkkeet toimii, mutta sitten kun me katsotaan oikeasti sitä, että mitä se tarkoittaa, että lääke toimii, niin mä luulen, että oikeasti monet ihmiset, keille on aloitettu nämä lääkkeet, keille on suositeltu näitä lääkkeitä, niin he ei ajattele sitä samalla tavalla kuin mitä se käytännössä tarkoittaa se, että lääke toimii tutkimuksessa. Joten sen takia meidän on tärkeää puhua näistä, vaikka tämä on tosi haastava teema. Mä toivon, että tällä voin edistää tätä keskustelua ja jotenkin niin kuin tuoda paremmin esille sitä, että meillä olisi syytä jutella tästä asiasta enemmän, joten tällaisia ajatuksia halusin sulle olla puhumassa tänään. Ja kuulen mielellään, että mitä ajatuksia tästä herää. Kiitos, kun olit siellä kuulolla ja nähdään taas. Moi moi!